Sitte me. Hyvä. Alaspäin liike on aina näillä paljon nopeampi, kun ne lähtee kohti. Hii. Juuri. Hyvä tyttö. Hyvä. Itse oikein semmoista reikasta ääntä, koska nyt annetaan sille pikkusen enemmän itse tuntua. Ja täältä. Täältä. Hienosti. Hyvä. Aika itse. Hyvä. Niin kuin huomaat, se lähtee paljon reippaammin nyt töihin. Hyvä. Autat sen sinne, kävele taas sinne vasemmalle, jos se siellä jää. Kattaa hyvin jo lähtee irtautumaan hiidät vai? Kohta se menee jo itse eteenpäin just näin. Hyvä. Sanotaanko näin, että enskään koskaan uskon, että se on ollut niinku itse itestään liikkuu. Täältä kaikki. Hyvä. Juuri. Voit tästä ymmärtämään, että se pysyy täällä takana ja silloin se saa pysymään ne paljon paremmin koossa. Hyvä. Ja sitten jatketaan. Hyvä. Pidi jatka. Hyvä. Hyvä. Kaikki. Ja toi. Kaikki. Hyvä. Noin. Hyvä. Hyvä. Neve täällä. Tää on yllättävää, että se haluaa kääntyä jo tuonne tasapainoon, vaikka sille vielä on tavallaan sitten vielä rönttiä olla siellä. Mutta se kertoo siitä, että se hyvin nopeasti oppisi sitten liikuttamaan myös niin kuin sinun pää. Ja se osaa paljon apuja varmaan tuosta vidi. Joo. Täällä. Huomasi, että se lähti kiertämään. Tämä oli heti sun täällä. Täällä. Kaikki täältä. Hienosti. Kaikki. Hyvä. Noin. Oi, oleeko suuri? Pidi seis! Ja... Hyvä! Yes! Hieno, nyt mennään! Hyvä! Jotaan, ne vetään! Hienosti! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hyvä! Jotaan! Hyvä! Sieltä reippaasti juuri näin! Ai, hyvä! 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 Nyt voidaan kääntää jo alkuun. Lara, tuu tänne. Oh, my God.
Mm-hmm.